Mä tarvitsen katseltavakseni siigaalisyksyn. Siigaali mä katson ja mä kuva sitä jakson. Siigaalisyksy, se on syksy kaikkein makoisin. Morjesta, morjesta! Tervetuloa jälleen kerran uuteen jakson Steven Seagal syksyä. Kyllä, tämä on kolmas jakso, mitä tässä filmaan. Ja tänään puhun tästä tämmöisestä elokuvasta. Maximum Conviction! Elokuva vuodelta 2012 ja ohjaajana on semmonen äijä kuin Keoni Waxman, eli semmonen tyyppi, joka on ohjannut Steven Seagalia varmaankin ainakin 10 elokuvassa tai jotain, mitä nopeasti tuossa laskin, että hän on semmoinen Steven Seagal-konkari. Tosin mun mielestä tää oli ensimmäisiä yhteistyötä, mitä Keoni ja Steven sitten teki. Ne oli tavallaan True Justice-sarjan kuvauksessa ilmeisesti filmografiasta päätele, että siitä oli sitten ohjannut. Ja siinä sitten todella, että vittu, tää on niin hyvää yhteisduunia, mitä me tehdään, niin me aletaan tekemään kunnon filmejäkin sitten jo. No niin, tässä elokuvassa sitten on semmoinen homma, että Steven Seagal näyttelee jälleen kerran tämmöstä. Sitä ei suoraan sanota, että se on CIA-äijä, mutta semmonen niin kuin Black Ops-äijä. Että kyllä kai me voidaan tähän mun listaan kirjata, että Steven Seagal on Black Ops, eli siinä on jotain hämärähommia, varmasti CIA:n kanssa tekemistä, joten kirjataan tähän Maximum Risk, ei kun toi Maximum Conviction. Viktion kanssa tähän mun CIA-listaan, eli mä teen tässä samalla tätä syksyn eteenpäin vierähtäessä, niin teen samalla listaa, että missä kaikissa elokuvissa Steven Seagal näytteli sitten CIA tai ex-kyttää tai kyttää, niin siinä näyttää olevan 3 filmiä jo CIA-listalla sitten, joo. Ja tää on kolmas filmi, mitä tässä syksyllä käydään, joten ihan hyvä salto. Hyvä Steven, hyvä Steven. No niin, mutta joo, Steven Seagal on tosiaan tää CIA Black Ops guy, joka sitten yhdessä sen duunikaverinsa, jota näyttelee Steve Austin, niin tekee tämmöstä jotain, en mä tiedä, jotain freelanceri tämmöstä tiedustelutoimintaa, ja tällä kertaa ne on saanut sotteen duunin, että niiden pitäisi valvoa semmoisen joku CIA, Black Opsien tämmönen huippusalainen turvallisuusvankila, niin sitä sen sulkua ja niitä vankien siirtoa. No, kuinka ollakaan sitten tapahtuu niin, että semmonen joukko terroristia sitten tulee sinne paikan päälle, sillä välin kun Seagal oli baarissa ja ottamassa kuppia, niin ne tulee sinne vankilaan, jota ollaan sulkemassa sitten, ja vallottaa se, heillä on tiettyjä tarkoitusperejä, ja siitähän alkaa vähän tämmönen Die Hard-tyylinen seikkailu, eli aluksi siellä on Steve Austin sitten vetämässä terroristeja lättyyn, tai ne on jotain semmosia palkkasotureita, ammattisotureita. Ja sitten Seagalin myöhemmin sitten baarista saapuessaan palaa sinne sitten, ja heti alkaa vetää jätkiä lättyyn, ja pistää sitten, vaihtaa baarikuteet, jossain kohtausten välissä vaihtaa keltaisiin aurinkolaseihin ja tämmöiseen kommandovarustukseen. En tiedä, mistä ne saisit. Kai siellä pukukopissa tai jossain on enää. No. Sitä mä kans ihmettelin, kun nämä terroristit hyökkää tänne, että kaikkiko nämä äijät mahtuu siihen yhteen roska-autoon, koska ne tulee roska-autolla. Tänne on roska-autoon piiloutuneena, ja sitten siellä näkyy, että siellä tulee äijä, ja niin se on semmoinen varsin pieni. Tai siis semmonen, että ei se nyt varmaan kauhean monta äijää mahdu, jos siellä roskaakin. Niin kyllä ne varmaan niin kuin tässä filmissä yhteensä varmasti 20 terroristia tapetaan. Että oliko ne kaikki siellä roska-autossa vai tuliko ne jotain muutakin tietä sinne? En tiedä. No, tää on tämmöisiä asioita, mihin ei varmaan kannata takertua. Mutta mihin kannattaa takertua, niin on se, että onko tässä hyvää actionia. No kyllähän tässä nyt on, kyllä tää menettelee. Siis sanotaan, että overall tää. Siis tää on Die Hard-klooni, siellä Steven Austin ja Steven Seagal, ne yhdessä ja erikseen menee ympäri käytäviä, tappaa ihmisiä. Ja sitten tässä on toinen sivujuoni, on se, että tää terroristien johtaja, äijä, mikä nimeä mä en tiedä, näytti vähän Michael Parelta, mutta ei se kyllä ole. Niin se haluaa, tai siis se,
sillä on panttivankina nyt tää, myös tämmönen vankilanjohtaja, ja siellä ne vai, se uhkailee koko ajan, vittu, sä avaat sen oveen, missähän se on se yksi vanki tällä. Mun mielestä se saa ihan liikaa huomioon tässä elokuvassa. Mä en tiedä, miksi se on niinku juttu edes tässä, mutta niinku, joo. Ja toinen juonen käänne on tässä se, että niinku, no totta kai ne terroristit haluaa sieltä sen yhden tietyn aasialaisen naisvangi, jolla on sitten tässä niinku tissin alle, niinku tänne ihon alle piilotettu joku mikropiiri, mikä tulee jostain mistä sydämen lyöntien kanssa niinku kommunikoidaan niinku tietokoneen kanssa, ja siellä on supersalaista tietoa tai jotain. Voisiko olla niinku, eikö niinku USB-tikku olisi kätevämpi? En mä tiedä. Mutta joo, kyllähän se vähän yksitoikkoiseksi käy, että siinä niin kuin mennään ympäri ämpäri, mennään tunnelia, välillä tulee tappelu ja välillä puhutaan ja välillä taas uhkaillaan ja näin. Että siis aika nopeasti tää alkaa toistamaan itse, että siis sen takia niin kuin siis mä tykkään Die Hard-tyylisistä filmeistä, mutta esimerkiksi niin kuin Die Hard, alkuperäinen Die Hard on siinä missä hyvä, että tässä on hyviä hahmoja, mielenkiintoisia hahmoja ja siis niin kuin siis niin kuin siinä on selkeästi katsojan sympatia on tällä niin kuin sankarin puolella, että tota, niin kuinkahan se selviää tästä ylivoimasta, mutta mulle hetkeäkään mitään epäilystäkään, etteikö Steve Austin ja Steven Seagal pystyisi niin kuin vaikka kerralla tappamaan nämä kaikki. Sen verran avuttomia nämä terroristit on, tai ainakin verrattuna näihin kahteen sankariin jo. Ja sitten niin kuin esimerkiksi Under Siege, se on onnistunut, koska niin kuin siellä on tullut paljon karakteria niin kuin näiden pahisten myötä on tuotu sinne elokuvaan. Siellä on Tommy Lee Jones ja Gary Busey vetää kunnon pahisrooli. Tässä ei ole niin kuin mitään, nämä on ihan vitun tyylisiä nämä pahikset, että niin kuin ei mitään pointseja tästä ainakaan koti. Eli en mä tiedä. Että tota no niin... Ehkä niin kuin jos ei kauheasti katsele elokuvia, toiminta-elokuvia varsinkaan, niin tää varmaan voi olla ihan ok. Niin kuin ihan jees. Että niin kuin, ei tää nyt mun mielestä, niin kuin, toisin kuin Seagal syksyllä antaa ymmärtää, ja Seagalin 2000-luvun alkaa ymmärtää, että tää olisi sika paska, mutta en mä voi väittää, että tää oli sika paska. Mutta ei tää nyt kauhean hyväkään ollut. Niin kuin siis keskinkertainen on semmonen arvostelu, mikä mä tästä voisin nyt sanoa, että niin kuin, että jos... Niin, en mä tiedä. Ja siis se, mikä pisti silmää, että mun mielestä Steven Seagalin repliikit oli jossain vaiheessa ne kuulosti oikealta, ja joissain kohdin ne kuulosti ihan vitusti dupatulta, että niin kuin... When I look at it, you're down in Mexico in the next few days, and there's 4,000 ways to get killed down there, so watch your ass. Thanks for trying to cheer me up. Mä en tiedä, että tämä oli muistaakseni Steven Seagalin itse myös duppaamalta, niin eikö se niinku kerkeä duppaan, tai eikö sitä kiinnosta, vai mikähän siinä oli, ja en mä tiedä, mutta niinku, en voi olla varma tästä, oliko ne oikeasti dupattu, mutta niinku, siltä se näytti. Niin, ja siinä oli hyvä dialogin pätkä, siis se oli oikeastaan filmin paras kohtaus, se missä tota Seagali sanoi, kun sille sanoi, että lähetä näiden tänne, niin me hoidellaan se sitten, ja päästetään sut meneen, niin se sanoi, että... Boy. Fuck it yourself and just give us your keys. I got a better idea. Mistä tää tuli yhtäkkiä? Vähän siisti juttu kyllä. Mä tykkäsin tästä repliikistä. Ja jos se sitten niin kun on sun filmin kohokohta, tää Nussi äitees Puudelin kanssa, niin tota, voi olla, että olet pulassa. Tai sitten ei. No, mun mielestä se oli hyvä. Hyvä repliikki ja siitä ainoa asia, mitä mä tästä tuun varmasti muistaa viikon päästä, jos sitäkään. No. Lopussahan tähän filmi loppui silleen, että tota, no, niin, tai siinä lopussa vähän pedattiin jatko-osaa, että olikohan tässä suuret suunnitelmat sitten, että ui vittu, tästä tulee niin vitu hyvä, että Maximum Conviction on lähes varma. Mutta ei kyllä mun tietääkseni tullut enää Maximum Conviction, eikä munkaan tietää, että niin kuin nämä samat hahmot olisi seikkailu missään muussa elokuvassa. Mutta jos on väärässä, niin saa totta kai kommentoida siihen kommenttikenttään, jos tiedät, että niin kuin Steve Austin sama hahmo ja Seagal sama hahmo on jossain toisessa kilossa. Niin, opetat vähän mua siinä sitten. Joo. 2 tähteä, 2,5 tähteä, että ei nyt varsinaisesti, siis ei mitään koti ole kerrottavaa tästä niin kuin ole, että niin kuin, vittu, en mä...
niinku, en varmasti tule enää ikinä kyllä katsomaan tätä, se on ihan varma. Jees. Mutta hei, kerro oma mielipiteesi, onko tämä sun Steven Seagal suosikki, Steven Seagal syksyn suosikki, onko Steve Austin sun mielestä cool äijä, ja onko tuota noin niiden nussi äitiä Puudelin kanssa, no onko se semmoista, sun mielestä semmoista niin kuin replikointia, mitä pitäisi enemmänkin viljellä elokuvissa. Hyvä, me palaamme sitten jälleen kerran toisen Steven Seagal-elokuvan parissa hyvin pian. Kiitän ja toivotan sinulle oikein hyvää päivän jatkoa. Moro. You fucking pussy.